Tervetuloa jälleen kerran Detsi-projektin pariin. Tällä kertaa täytyy laittaa tää sylinteri paikalleen. Eli tänään mä näytän teille, että miten asennetaan sylinterisarja AM6-moottoriin. Tervehdys nyt vaan siis kaikille videon katsojille. Tällä kertaa jatketaan tän AM6-moottorin kasaamista ja tänään se pitäisi laittaa ihan niinku asentamista vaille valmiiksi oikeastaan. Sylinterisarjan asennus on siis tällä kertaa luvassa. Ja niin kuin huomaatte, jos olette katsoneet sen edellisen videon, niin silloin tuli moottori maalattua. Lopputulos on aika hyvä. Tykkään kyllä, että oli niin kuin hintaansa nähden ihan vörtti maalaus. Mä oon suojat täältä ottanut jo pois. Eli tähän voi nyt alkaa suoraan sitten laittamaan vaan tiivisteitä paikalleen. Sylinterisarjan toimitti tosiaankin Moposportti. Videon alapuolta löytyy linkki tähän settiin, jos haluatte semmoisen käydä ostamassa. Tää on ihan tämmönen tarvikemalli sylinterisarja. Valurautaa, tämmönen, ei mikään niinku maailman ihmeellisin, mutta varmasti tällaisessa vakio 50cc ja mopossa aivan toimiva. Ja siihen päälle tulee sitten vielä tää juuri maalattu sylinterin kansi, eli tääkin on kiiltävän musta, niin kyllä kelpaa sitten kasata kone näillä osilla. Ja täällä on sitten vielä ihan uusi NGK:n sytytystulppa, niin laitetaan sekin sitten lopuksi. Ensimmäisenä laitetaan vaan tiiviste tänne paikalleen, niin tiivistepinta on nyt putsattu, eikä siinä ole maalia, niin se on hyvä asentaa tänne. Pihdeellä vaan täältä avataan tää, onko tää kukkanarua vai mitä tää on, millä tää on täällä kiinni. Eli neulalaakeri on koko ajan ollut tuo kampiakselissa turvallisesti paikallaan, kun se on ollut sinne sidottuna, niin se on pysynyt siellä, eikä ole mihinkään tippunut, niin otetaan tää nyt tässä vaiheessa varmaan sieltä irti. Nyt täytyy sitten avata täältä vaan nämä tarvikkeet, eli ensin männän tappi aukastaan täältä, näin, siirretään se tuon sivuun. Sen jälkeen nämä männän uudet sokat, ja itse asiassa ne asennetaan juuri näillä pihdeillä, millä mä tätä pakettiakin avaan. Aika sitkeästi paketoituja, mutta kyllä sieltä lähtee. Tämän malliset sokat on suhteellisen helppoja laittaa paikalleen. Ja sitten lopuksi täältä löytyy vielä kaksi kappaletta männänrenkaita, ja ennen kuin laitetaan nämä syrjään, niin voitaisiin katsoa, että näkyykö näissä mitään ihmeellisiä merkintöjä. Ja ei näy, eli sillä ei ole väliä, miten päin nämä asennetaan. Ja ei ole siis väliä, että kumman laittaa yläpuolelle, eikä ole väliä, että kummin päin ne laitetaan. Eli se on sillä lailla itsestäänselvyys. Ja tässä vaiheessa laitoin nämä kummiset suojahanskat käteen, koska tähän vaiheeseen tarvitaan nyt sitten vähän öljyä. Kaadetaan sitä vaan tänne kippoon jonkin verran pohjalle, niin sieltä on sitten hyvä osiin levittää sitä. Ja tässä vaiheessa niin mä en yleensä ihan kauheasti vielä läträä ton öljyn kanssa, kun laitan männänrenkaita paikalleen, kun mä oon todennut, että ne menee tästä vielä aika hyvin ilman isompaa voitelua, ainakin tyypillisesti. Tässä on pieni rasva tässä päällä. Kyllä nämä yleensä tuppaa menemään ihan nätisti paikalleen, mutta sitten kun ne on siellä urassa kohillaan, niin sitten täytyy pistää sinne vähän voitelua väliin. Nämä kumihanskat yleensä tekee hommasta vähän astetta hankalamman. Mutta kyllä niitä toisaalta kannattaa käyttää, varsinkin sitten kun hyökätään sen öljyn kimppuun. Niin. Alempi männänrengas on siellä paikallaan, laitetaan se suunnilleen jo tuohon merkin kohdille noin. Ja sitten täytyy vaan laittaa tää yläpuolen rengas enää paikalleen. Sen pitäisi uppoa aika helposti. Ja nyt täytyy sitten miettiä, että kummin päin tämä mäntä laitetaan tänne kampiakseliin kiinni. Eli täällä näkyy pienellä nuoli, se tulee pakoaukkoa kohden. Ja tältä puolelta, kun mä laitan männän tapin, niin se vastapuolen soka voi laittaa tässä vaiheessa paikalleen. Mä oon todennut, että se kannattaa tässä vaiheessa laittaa, että eliminoi sitten sen riskin, että se tipahtaisi tonne moottoriin. Eli ton sokan saa tosi helposti pihdeillä tonne paikalle, mikäli se on tämän mallinen, ja siellä se on ja pysyy. Ja tässä vaiheessa otetaan nyt tää sylinteri ja käännetään se sinne niin päin, kuin se olisi asennettaessa, eli se tulee tällä tavalla näin, niin käännetään se ympäri. Ja nyt täytyisi alkaa sitten miettiä, että miten saadaan tänne paikalleen tää mäntä. Eli otetaan täältä vähän öljyä ja sivellään sitä kumihanskan kanssa tänne sylinterin sisäpinnoille. Teboilin 2T-Bike öljy on kyseessä. Tällä mä oon tykännyt näitä yleensä yläkertoja kasata, eli täyssynteettistä kakstahtiöljyä, niin toimii kyllä vallan mainiosti. Sitä öljyä täytyy saada vähän joka pinnalle, mutta ei sitä kannata toki ihan liikaakaan laittaa. Että jos sitä on liikaa, niin sit se on ikävä, kun sitä ajautuu vähän joka paikkaan, mutta kyllä tässä kohin kannattaa näitä voidella. Ja sitten totta kai myös männänrenkaisiin kunnolla vaan öljyä, että ei jää sitten siitä kiinni moottorin ensimmäinen käynnistys, että leikkaa kiinni, kun ei ole öljyä näillä pinnoilla. Että ja kannattaa tänne männän tapin koloonkin laittaa jo valmiiksi vähän öljyä, ja ei nyt ihan kauheasti, että se ei ihan uisi siinä öljyssä. Sen jälkeen männän tappiin totta kai siihen voi laittaa aika paljonkin öljyä näin. Ja lopuksi laitetaan tähän kampiakselin neulalaakeriin vielä sitä kakstahtiöljyä kunnolla, ja voidaan laittaa sitä itse asiassa tuonne ihan kangen sisällekin vähän, niin saa varmasti sitten
varmasti sitten voitelua. Sylinterin pakoaukko on tossa ja täällä on pieni nuoli, eli nuoli menee aina kohti pakoaukkoa. Täältä täytyy vaan katsoa männänrenkaat paikalleen, sit niitä puristetaan yhteen, katsotaan että missä se nuoli menee ja painetaan tää mäntä tänne paikalleen. Jotkut laittaa tän suoraan kampiakseliin kiinni, mutta mä oon huomannut, että se menee helpommin tällä tavalla, kun laittaa se ensin sylinteriin ja sitten varovasti se asentaa. Mutta näytetään se sitten kohta, että miten se hoituu. Mutta mäntä on sylinterissä alustavasti paikallaan, männänrenkaat on oikein päin. Siinä on toinen sokka kohillaan, niin nyt seuraavaksi nostetaan vaan tää sylinteri tänne varovasti paikalleen. Katsotaan, että se lähtee menemään oikealle raiteelle. Ja sitten täytyy täältä sivusta tähystää, että missä kohin siellä on se reikä sille männän tapille. Ja aletaan sitä sitten asentamaan siitä, kun saadaan kampiakseli kohilleen. Näin ikään. Eli se meni sinne paikalleen. Nyt mä laitan sinne lisää paperia kampikammion suojaksi, koska nyt kun laitetaan sinne tätä sokkaa paikalle, niin on tosi tärkeää, että se vaan ei pääse tippuun kampikammioon. Ja hei, sinne se meni kuulkaas paikalleen. Ja täältä vaan otetaan varovasti sitten kaikki paperit vaan pois välistä ja katsotaan, että ei nousisi toi sylinteri liikaa. Että se mäntä ei sitten tipahtaa sieltä, mutta varovasti vaan kaikki paperit pois. Nyt kannattaa tähystää, että siellä sylinterissä ei näy mitään roskia tai muuta, eli siellä on nyt sylinteri paikallaan. Katsotaan nyt seuraavaksi vähän, että miten se mäntä siellä sylinterissä pyörii, eli mä pidän sylinteristä toisella kädellä kiinni, ja nyt mä oon laittanut kiksin sinne paikalleen, ja näin siellä kuulkaas mäntä pyörii, ja öljyä näyttäisi olevan ihan hyvin siellä välissä, katsotaan vaan, että se ei valu tonne jäähdytyskanavaan. Nyt kun sylinteri on onnistuneesti paikallaan, niin siirrytään tämän sylinterin kannen kimppuun. Eli tääkin tuli maalattu kiiltävän mustaksi, näyttää erittäin hyvältä. Ja pohjasta mä hinkkasin pahimmat töhnät sieltä pois, kaiken mikä irti lähti. Eli löytyy vähän tommoista pittynyttä likaa, mutta mä en usko, että se haittaa. Mutta tämän palotilan mä hinkkasin puhtaaksi, eli se on ihan kondiksessa. Ja nyt täytyy vaan alkaa laittaa tänne näitä tiivisteitä paikalleen. Eli palotilaan tää niinku sisimmäinen tiiviste on tämmönen mielenkiintoisen mallinen ja se uppoo aika tosi helposti tänne paikalleen. Ja sitten täällä on vielä tämmönen ulomainen tiiviste. Tän kanssa saattaa olla vähän enemmän haasteita, mutta kyllä mä uskoisin, että tää tänne suht helposti menee. Mulla on joskus monta vuotta sitten ollut yksi projekti Detsi, mihin piti tää kannen tiiviste laittaa, niin mä muistan, että ainakin silloin siinä oli vähän ongelmaa sen niinku pysyvyyden kanssa, että se ei venonut mitenkään oikein pysy siellä urassaan, mutta en mä tiedä, tää näyttää nyt suhteellisen hyvältä. Täytyy sitten asennusvaiheessa vaan olla tosi varovainen ja katsoa, että se vaan ei ala pursuumaan mistään ylitse. Ja sitten vaan nostetaan sylinterin kansi varovasti paikalleen sillä tavalla, että siellä molemmat tiivistäjät pysyis kohdillaan ja painetaan sitä vaikka vähän näin, niin se on siellä ja pysyy. Seuraavaksi pistetään vaan nämä prikat ja sen jälkeen muttarit paikalleen. Ja olin vaihtamassa tähän uusia prikkoja ja muttareita, mutta sitten tuli semmoinen tenkkapuo eteen. Eli siis, jos tiedätte, niin kertokaa, että onko nämä pinnapultit oikeasti 7 millin kokoisia, koska mittasin työntömitalla, niin siltä se kuulkaas näyttäisi, ja tähän ei 6-milliset eikä 8-milliset pultit tai prikat sopinut, eli tää on ilmeisesti vähän erikoiskoko, niin tää on siinä mielessä harmillinen, koska joudun käyttää näitä vanhoja osia, kun ei ollutkaan sitten sopivia. Eli tämmönen yllätys tästä löytyy. Mä olin ihan varma, että nää olisi ollut ihan perinteisiä 6-millisiä, mutta taitaakin olla 7 millin paksusta tavaraa. Mutta kertokaa kommenteissa, jos tiedätte se ihan varmuuden, että onko mulla mennyt vaan mittayksiköt sekasin tai jotain, mutta mun käsittääkseni tänne kyllä ei mahtunut mitenkään päin 6 tai 8 mutterit ja prikat. Ja nyt sitten vaan kiristetään tää kansi tukevasti ristiin, eli mulla on tämmönen iso räikkä tässä työvälineenä. Eli ensin kiristetään vähän niinku löysät pois jokaisesta musterista ja sitten aletaan lopuksi kiristää niitä vähän tiukemmin. Eli se on aika hyvä. Tässä olisi hyvä olla joku teline tälle moottorille, niin se helpottaisi tätä hommaa, mutta kyllä ne saa tästäkin kiristettyä ihan tarpeeksi. Ja näitä ei kannata sitten ihan hampaa tirvessä vääntää, mutta tällaisella isolla räikällä ne on hyvä kuitenkin kiristää, että ne ei jää sitten liian löysälle, koska se on aika ikävää, jos kansi alkaa vuotamaan. Ja nyt tässä vaiheessa kannattaa ehkä vielä kiksillä vähän kokeilla pyöräyttää kolettaa, että se vaan ei ota kanteen mitään tai muuta, mutta ei ole mitään sellaista ongelmaa kyllä nyt. Ja yläkerran kasaus voidaan oikeastaan kruunata tällä ihan uudella NGK:n tulpalla. Tää on tämmönen kuin BR9ES, hehe, jonne tietää. Laitetaan tää tulppa vaan tänne paikalleen. Tää olisi hyvä vaihtaa muutenkin rutiinitoimenpiteenä, mutta nyt varsinkin koneremontin jälkeen, niin tää kyllä kruunaa tämän kokonaisuuden. Ihan uusi tulppa. Ja tulppaa ei kannata kyllä tosissaankaan kireelle laittaa, mutta sillä lailla, että se ei lähde ihan itsekseen pyörimään. Eli se on siellä, kuulkaa. Nyt alkaa olemaan Detsin yläkerta kasassa. Pitää vielä tähän se yksi anturi pistää paikalle, että se nyt puuttuu. Mä laitan sen nyt vielä, mutta sitten on oikeastaan kaikki kondiksessa. Tällainen kone siitä siis todellisuudessaan tuli, eli näyttää ihan hyvältä. Valitettavasti nämä mustan sävyt on vähän erilaiset, eli
No, alakerta sekä kansi on vähän eri sävyisiä kuin tuo sylinteri, mutta mun mielestä se ei kyllä menoa juuri haittaa. Kone on nyt sitten siis kasattu, se pyörii, sieltä löytyy vaihteet ja moottori on vielä maalattu tosi siistin näköiseksi. Ja itse asiassa tämä koppahan tästä tulee vaihtumaan, eli tämä oli vaan maalauksen ajan kiinni suojelmassa magneettoon. Mulla on tällä hetkellä postissa tulossa paljon hienompi koppa, siitä tulee ihan oma videonsa, koska se on oikeasti sitten niin tyylikäs. Niin se asennellaan tuossa lähitulevaisuudessa varmaan tähän ja samalla laitetaan toiselle puolelle öljypumpulle suoja. Ja mä oon vähän sitä miettinyt, että pitäisikö ehkä sittenkin siltä toiselta puolelta kiillottaa se kohta siitä moottorin keskeltä, sitä just kytkin pakan kohilta. Se voisi periaatteessa meinaan olla ihan siistinäköinen kiilotettuna, mutta pohditaan sitä sitten jossain kohdin. Mutta kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tästä nyt oli hyötyä, jos oot tällaista Detsin konetta kasailemassa tai AM6 näin niin kuin ylipäätään. Eli tällä tavalla se hoituu, tosi helppo prosessi, todellisuudessa tähän menee aikaa ehkä semmoinen 15 minuuttia. Ja ensikertalaiseltakin niin pitäisi alle puolessa tunnissa saada kyllä synterisarja asennettua, että se on oikeasti loppujen lopuksi todella helppo homma. Jos on kysyttävää tai kommentoitavaa, alakerrasta löytyy kommenttiosio. Palataan joku päivä uuden videon merkissä asiaan. Se olisi tältä erää näin kuvi ja näin tunne meidän. Kiitti, hei!